Hei kaikille ja tervetuloa Kuinka tuottaa arvoa salkun hallinnalla -seminaari toiseen osuuteen. Meillä on tänään nyt toivottavasti kaikki ehti saada vähän kahvia välissä ja seuraavakin kahvi tulee tuossa heti tämän perään. Eli ensimmäisenä Kati Viljanen Tampereen kaupungilta ja palvelujen digitalisoinnista ja sen johtamisesta salkunhallinnan avulla. Ole hyvä. Kiitoksia. Kuuluko ääni riittävästi? Hyvä. Terveisiä Tampereelta tähän iltapäivään ja lähdetään tosiaan katsoa vähän, miten me ollaan tätä salkunhallintaa tehty ja miten sitä tuossa meidän palvelujen digitalisoinnin tukena ollaan hyödynnetty. Ja tässä on vähän sisältöä tähän puolituntiseen valtionka, jonka tässä käytän, eli vähän johdantoa puhutaan meidän projektikokonaisuuden johtamisesta. Sitten mennään vähän tarkemmin tuon meidän digiohjelmaan, joka meillä on ollut käynnissä tässä nyt 1,5 vuotta. Ja sitten vähän noita lessons learnedia ja mitä sitten meillä on seuraavaksi suunnitelmissa. No, jos ajatellaan, niin kuin kaikki varmasti sen ymmärtää, että kaupunkihan ei ole millään tavalla projektiorganisaatio, eikä se projektitoiminta ole sitä meidän ydintoimintaa, mutta se kehittäminen on meillä tosi vahvasti ollut mukana aina, ja se on siellä meidän omissa toimintaperiaatteissa ja strategiassa näyttäytynyt monella tapaa, mutta käytännöthän meillä on melko nuoria, eli projektiohjeistukset meillä on ollut tuolta vuodesta 2007, ja projektitoimisto ja projektisalkkujärjestelmä 2016 vuoden alusta. Ja kun puhutaan tämmöisestä valtavasta organisaatiosta, jossa on toimijoita todella eri tasoilla ja todella monessa paikassa, niin aikamoista osaamisen kehittämistä vaaditaan siinä, että se meidän projektikulttuuri saataisiin edes joutiselteenkin samalle tasolle. Ja me projektitoimistossa ollaankin panostettu nyt paljon siihen, että me valmennetaan tyypillisesti meidän projektipäälliköitä, mutta laajasti koko meidän kaupungin projektitoimijoita. Tässä vielä vähän toisenlaista kuvaa, eli tästä kehityshistoriasta. Siellä tosiaan toi projektimalli ja salkkujärjestelmä ja meidän projektitoimiston käynnistäminen, niin ne oli tuossa todella lähekkäin 2015-2016. Meillä tuli ohjelmanjohtamisen ohje myös 2016. Sitten meillä tuli organisaatio-uudistus 2017, eli meidän tilaaja- ja tuottajamalli lakkautettiin ja meille tuli 3 palvelualuetta ja toiminta muuttui sitä kautta, ja nyt tuolla näkyy sitten, missä mennään tällä hetkellä, eli tällä hetkellä meillä on tarkastelussa tuo meidän kehittämisen kokonaisprosessi ja miten me sitä kehitetään ja edistetään, ja se on osaltaan myös tässä esityksessä nyt sitten mukana. Otin vielä ihan tämän kuvan tähän, eli puhutaan näistä projektisalkuhallinnan kypsyystasoista ja kun puhutaan kuntaorganisaatiosta, niin me emme tule ikinä olemaan täällä, koska me emme ole projektiorganisaatio, mutta toivottavaa olisi, että me oltaisiin jossain tällä tasolla, mutta tämäkin on todella haasteellista, että me saadaan ihan oikeasti hallittua niitä resursseja ja sitten priorisoitua systemaattisesti niitä meidän projekteja. Mä kuuntelin tuossa aamupäivällä tässä samassa tilassa noita yritysten esityksiä ja heidän salkkujaan ja paljon meillä on projekteja salkuissaan, ja kun puhutaan, että heillä on 60 projekteja salkussa, niin meillä on 800. Eli puhutaan pienen eri määristä tässä tilanteessa, eli myös tämä hallinta aiheuttaa ihan omanlaisia haasteita meillä, mutta nyt me tiedetään kuitenkin meidän projektien tilanne ja tasapaino, kun meillä on salkkujärjestelmä käytössä ja ollaan saatu siihen systemaattisuutta. No sitten vähän tuosta meidän projektikokonaisuuden johtamisesta.
Meillähän lähdettiin liikkeelle projekteista hyvin vahvasti, mutta siitä tuossa 2017 alettiin puhua kokeiluista, meiltä lähti tulemaan erilaisia kehitysohjelmia ja me todettiin, että nyt tarvii jotenkin jäsentää tätä. Ja tammikuussa 2017 meidän konsernihallinnon johtoryhmässä linjattiin, että tämä on se meidän kehittämisen johtaminen, eli sitä johdetaan meidän salkkumallilla, joka pitää sisällään ohjelmat, projektit ja kokeilut. Ja siellä nurkissa näkyy sitten meidän 4 konsernisalkkua, joissa tätä kokonaisuutta johdetaan. Eli siellä on organisaation toimintakyky, joka on se oikeastaan se läpileikkaava kaupunkitasoinen. Siellä on meidän hyvinvoinnin palvelualueen oma salkku, kaupunkiympäristön ja elinvoima- ja kilpailukyvyn salkku. Ja tämä on se kokonaisuus, jolla me lähdettiin etenemään. Silloin samalla myös linjattiin meidän kehittämisen kaksikätistä toimintamallia. Eli meillä haluttiin vahvasti tuoda tätä kokeilukulttuuria enemmän näkyviin. Ja todettiin, että meidän täytyy niin kuin löytää jonkinlainen raja, että meillä on sitä ketterää, nopeaa kokeilukehittämistä ja sitten meillä on sitä perinteisempää, laajempaa, skaalaavaa kehittämistä, projekteja ja ohjelmia. Sen lisäksi meillä on hirvittävän vahvasti ollut tämä lean-prosessikehittäminen, jatkuva parantaminen, konseptointi ja palvelumuotoilu tapetilla tässä nyt parin viime vuoden ajan. Ja täällä tosiaan, täällä kokeilukehittämisessä, niin sitä laajaa osallisuutta halutaan, että se ei ole vain kaupungin sisäistä, vaan siellä on todella paljon niitä yhteisöjä ja yrityksiä myös mukana. Silloin myös linjattiin meidän kokeilutoiminnasta, että sitä edistetään voimakkaasti tuon meidän digiohjelman toteutuksen kautta. Meillä on ollut tosi vahvasti digipainotus meidän edellisessä strategiassa samoin kuin nyt tässä meidän uudessa. Ja kokeilutoiminta on tosiaan se meidän digiohjelman ehdottomassa keskiössä. Ja siihen alusta alkaen haluttiin satsata resurssimielessä. Kun yrityspuolella varmaan on vähän toinenlainen tapa, mutta meillä kuntapuolella projektipäälliköt on niitä asiantuntijoita, jotka napataan sieltä substanssista, joilla ei välttämättä ole minkäänlaista projektijohtamisen kokemusta. Ja sitten ne vaan heitetään vähän niin kuin kylmään veteen, että olkaa hyvä ja menkää. Niin, tämä on meillä sellainen iso haaste, mitkä kaikki mun kuntakollegat täällä tietää. Eli meillä ei varsinaisesti kaupungilla ole sitä sellaista projektijohtamisen kulttuuria, ja sitten meillä ei nähdä, että meillä olisi ammattimaisia projektipäälliköitä, mikä se hyöty olisi, että meillä olisi ammattimaisia projektipäälliköitä. Vaan se otetaan se projektipäällikkö aina sieltä substanssista vetämään se yksi projekti. Sitten kun hän on just ehkä kasvattanut sitä osaamista, niin hän palaa sen projektin jälkeen sinne palaamaan tekemään sitä omaa asiantuntijatyötänsä. Niin tässä digiohjelmassa haluttiin lähteä heti siitä, että tämä resurssoidaan niin kuin tarpeeksi niin kuin väkevästi ja huolehditaan siitä, että ne projektipäälliköt saa keskittyä tässä toimimaan ihan 100-prosenttisesti. Ja ajatuksena oli silloin myös, että tämä malli laajennetaan jatkossa kaikkeen meidän toimintaan. No sitten se kokeilutoiminta haluttiin myös kytkeä kehittämisen johtamiseen sen läpinäkyvyyden vuoksi osaksi meidän salkun johtamista. Eli meillä on meidän salkussa projekteilla se APC-luokittelu, niin sinne tuotiin kokeiluita varten sitten ihan oma D-luokkaansa. Ja digiohjelman omistajuus määriteltiin tuonne meidän organisaation toimintakykysalkkuun, mutta sitten noiden palvelualueiden toimintaa, meidän 3 palvelualueen toimintaa muuttavat kokeilut on siellä asianomaisessa palvelualueessa saatuvissa. Ja sitten keinoja tosiaan tuossa aikaisemmin mainittiin, niin ideoiden keräämiseen, niin haluttiin vähän monia eri tapoja, tuossa on muutamia tuommoisia toimijoita, jotka meillä on ollut mukana näiden kokeiluideoiden keräämisessä. Sitten haluttiin myös muut kuin digiteemaiset kokeilut kytkeä tuonne meidän salkkuun ja meidän salkkuun johtamiseen. Että meillä on esimerkiksi tuolla meidän ICT-puolella, niin meillä on hyvinvointiteknologiaa liittyviä hyvin paljon tällaisia pieniä kokeiluita, niin nekin on tuotu nyt sitten
saapuminen näkyviin tällä hetkellä. No sitten varsinaisesti tuosta meidän digiohjelmasta, joka tosiaan on meidän Smart Tampere-ohjelman alla. Smart Tampere jakautuu tällä hetkellä kahteen ohjelmaan. Jos tämä tilaisuus olisi ollut ensi vuoden puolella, niin olisi voinut kertoa, että se jakautuu ehkä vähän useamminkin jatkossa. Eli suunnitelmia on nyt jäsentää tätä meidän ohjelmaa vähän uudestaan, mutta tosiaan siellä on avanantojen ekosysteemi, joka ajaa sitä, että kaupunki toimisi alustana yrityslähtöiselle ja yritysten välisille ratkaisuille. Eli tuotaisiin Tampereen seudulle niitä uusia liiketoimintamahdollisuuksia. Ja sitten toisaalta digiohjelma, eli se, että meidän kaupungin oma toiminta kehittyy. Ja että ne meidän palvelut digitalisoituisivat. Smart Tampere-digiohjelman visio ja tavoite on, että vuonna 2025 Tampereella kaikki käyttää ensisijaisesti digitaalisia palveluita. Ja toi ohjelma perustuu tosiaan nopeisiin kokeiluihin ja niiden avulla testataan, mitkä palvelut toimii niin hyvin, että ne kannattaa hankkia laajempaan käyttöön. Ihan niin hienoa konseptia meillä ei joku Fatserilla, jos joku on niistä kuuntelemassa, mutta kuitenkin ajatusta siitä, että kokeillaan ensin ja katsotaan, että olisiko tämä semmoinen asia, että tätä kannattaisi monistaa ja laajentaa. Tässä on sitten meidän digiohjelman organisaatio, kun mä mainitsin tuossa, että me halusimme panostaa tähän resurssointiin hyvin vahvasti. Tässä sitä nyt sitten todellakin näkyy, eli tämä digiohjelman organisaatio, digiohjelma käynnistyi maaliskuussa 2017 ja tätä organisaatiokin lähdettiin viime vuoden puolella kokeilemaan kokeilukulttuurin mukaisesti, eli miten tämä toimisi. Ja silloin ei ollut ihan näin laaja väki vielä, mutta ohjelmapäällikkö aloitti keväällä ja sitten nuo digiprojektipäälliköt aloitti kevään jälkeen. Ja he toimivat pääasiallisesti tuolla meidän palvelualueilla ja heillä on siellä tehtäväkohtainen ohjaaja. Heidät on irrotettu siis tuolta palvelualueelta heidän normaalista työstään toimimaan 100-prosenttisena digitoneettipäällikkönä ja heille on sinne palkattu sijainen. Eli viime vuoden puolella suuri osa digiohjelman rahasta meni palkkorahoihin, kun haluttiin mahdollistaa tämä rakenne ja toimivuus. Tämän vuoden alusta on sitten saatu vahvistusta tuonne meidän konsernipuolelle, eli ohjelmapäällikön seuraksi on tullut meidän tuottavuuskontrolleri. Siellä on digimarkkinointia vahvistettu, siellä on palvelun muotoilua tuotu tuohon digiohjelmaan vahvasti mukaan ja hankitaan asiantuntijuutta. Samoin tuo rajapinnat ja data, eli avoimen datan puolta on vahvistettu sieltä. Ja tällaisella väellä meidän digiohjelma tosiaan tällä hetkellä pyörii ja näillä palvelualueiden digiprojektipäällikössä on oma projektinsa, jonka alla on sitten NR-kokeiluita. Heillä on semmoinen 30 000 euron budjetti esimerkiksi niille kokeiluille, mitä he sitten siellä oman projektinsa alla tekee ja kokeilee. Ja sieltä on jo osin viime vuoden puoleltakin ihan hyviä kokemuksia saatu. Ja tämä on se organisaatio, jolla aika pitkälti ollaan nyt lähtemässä myös ensi vuoden. Eli semmoinen parinkymmenen hengen organisaatio. No, he myös lähti hahmottamaan silloin ihan alussa, tämä taitaa olla viime vuoden puolta jo, kun he lähtivät miettimään tätä, että mikä olisi sitten se tavoitetila, että miten ongelmasta, tarpeesta tai ideasta päädyttäisiin siihen kokeiluun. Ja hyvin pitkälti toki ollaan käyty meidän kanssa keskusteluita, että miten istuu meidän projektimallin kanssa ja niin edelleen. Mutta toki heillä on omia kriteereitä, eli mikä on se kokeilu edellytysten täyttymisen arviointi ja se sopivuus digiohjelmaan. He ovat tehneet erilaisia valintakriteereitä ja isona asiana on se tuottavuusnäkökulma.
Ja tätä myös erityisesti tänä vuonna tuo tuottavuuskontrolloija on lähtenyt pohtimaan. Eli vaikka puhutaan kokeiluista, niin kyllä niillä kokeiluilla täytyy olla mietittynä myös jonkinlaiset tavoitteet, että mitä niillä tavoitellaan, mitä hyötyä ja onko niistä tuottavuutta, varsinkin jos niitä lähdetään skaalaamaan sitten jossain vaiheessa isommin. Ja jos se täyttää Medici-ohjelman sopivuuden, ne arvioinnit, niin sitä arvioidaan sitten vielä suhteessa sinne ohjelman omiin valintakriteereihin, jossa pisteytetään, ehdotetaanko toteutusta. Täällä on myös tällaista kokeiluehdotussalkkua periaatteessa, että ne jää niitä ehdotuksia, jotka ei ole saanut ehkä vihreitä valoa nyt, mutta ne voi olla potentiaalisia joskus toisten. Ja sen jälkeen lähdetään miettimään taas vielä niitä toteutustapoja, ja tässä on ne kolme toteutustapa-esimerkkiä, millä tavalla se voisi lähteä sitten toteutumaan. Sitten on se kokeilun itse toteutus, sen raportointi, tiivis seuranta ja ohjeistus, ja loppua tulee sitten, mikä on se hyötyoletuksien tilanne, soveltuvuus, hyödyt kokeilukohteen ulkopuolella, ja ajatuksena, että jos se on onnistunut kokeilu, niin lopputuloksena se siirtyisi priorisoituna ehdotuksena sitten meidän projektisalkun puolelle, eli sitä voitaisiin lähteä laajentamaan. Tämä on tosiaan tavoitetila, että tässä nyt ei vieläkään ihan olla, mutta tämä on hyvää hahmotusta siihen, että mihin suuntaan ollaan menemässä. Ja vielä mainitakseni tuosta digiohjelmaan tuosta projektipäälliköistä, niin ne on tosiaan pääsääntöisesti siellä palvelualueella, mutta kerran viikkoon he kokoontuu sitten niin, että ne on yhden päivän ohjelmapäällikön kanssa, eli ne käy siinä aina niitä oleellisia asioita siihen ohjelmaan liittyen, tai jos niillä on jotain kysyttävää, mihin tahansa heidän omaan kokeiluunsa tai projektiinsa liittyen, niin ohjelmapäällikön kanssa he käyvät niitä asioita sitten viikoittain läpi, sille on aina yksi päivä varattuna ohjelmapäällikön kalenterissa. No, mitäs me ollaan sitten tähän mennessä tästä opittu, kun tätä on nyt puolitoista vuotta tässä tätä kokeilunäkemystä treenailtu. Me todettiin tänä keväänä, kun me lähdettiin taas perinteiseen tapaan herästää, että lähdetään, täytyy lähteä miettimään jo 2019 vuoden kehittämistarpeita. Ja herättiin silloin siihen, että meillä on tämä meidän kaupungin strateginen johtamisjärjestelmä, jossa toki strategia ohjaa meidän tekemistä. Meillä on siellä valtuustokauden tavoitteita, mittaria. Meillä on talousarvio ja suunnitelma, josta tulee vielä toiminnan vuositavoitteita. Ja vielä sitä tarkentavat palvelu- ja vuosisuunnitelmat tulla meidän palvelualueilla ja konsernihallinnossa. Ja on siellä se kehittäminen. Mutta sitten meillä on tuo 2017 vuonna linjattu kehittämisen malli, tai kehittämisen johtamisen malli. Ja me todettiin, että nämä menee tällä lailla onnellisesti järkkäin eteenpäin, että nämä on eriytynyt jossain vaiheessa. Me suunnitellaan meidän tekemistä täällä. Ja sitten meillä kehittäminen lilluu täällä, mitä me kehitetään. Ja tämä oli semmoinen mielenkiintoinen istunto. Tässä tämä nousi osittain myös sen kautta esille, että meillä rupesi meidän palvelualueet pikkasen turhautumaan. Meillä keväällä lähti tietohallinnosta väkeä kyselee digiohjelman kannalta, onko teillä ajatuksia, että mitä voisi olla hyviä juttuja seuraavalle vuodelle. Meillä lähti ICT-palvelut kyseleen, että onko jotain järjestelmäkehittämistä tai toiminnan kehittämistä, missä tarvitaan järjestelmiä. Meillä lähti hankintapuoli kyselee, että onko teillä tulossa jotain innovatiivisia hankintoja tai jotain tämmöistä. Ja palvelualue on uskastunut, että kun eri ihmiset käy kysymässä niin samoja asioita. Me lähdettiin niin kuin se tapa edellä jo kyseleen sieltä niitä tarpeita. Ja me todettiin, että se on niin kuin ihan väärä kulma lähteä liikkeelle. Me istuttiin keväällä meidän strategiapäällikön, strategiakontrollerin, hankintavastaavan, ketähän muita siellä oli, meidän projektitoimistolaiset ja tietohallinto. Me juteltiin 50 minuuttia ennen kuin me ymmärrettiin, että me kaikki puhutaan samaa asiaa, me halutaan samaa asiaa, me puhuttiin kaikki eri tekemisiä. Me kaikki oltiin tunnistettu
tämä ongelma, meillä meni 50 minuuttia, että me ymmärrettiin, että me puhutaan samasta ongelmasta kaikki. Eli niin eriytynyttä tietyllä tavalla ja niin omasta katsontakannasta katsotaan niitä asioita, että hukkuu se, niin kuin se kokonaisuus. No, miten me lähdettiin tästä sitten eteenpäin, niin meillä oli tämmöinen strategialähtöinen kehittäminen. Me ajateltiin, että tällä me lähdetään nivoon tätä ajatusta, eli meillä on se meidän strategian painopiste. Yksilölliset ja vaikuttavat palvelut, jolla on annettu meidän talousarviosta tämmöinen vaikuttavuustavoite, kun asiakaskokemus kaupungin palvelussa on parantunut. Mutta sitten, kun mennään noihin strategiaa tarkentaviin tavoitteisiin ja toimenpiteisiin, niin me todettiin, että näitä puuttuu todella usein. Tai ne oli niin ylätasoisia, ettei niistä saanut millään tavalla kiinni. Et me tarvittiin sitä konkretiaa. Me pidettiin työpajoja keväällä. Me lähdettiin meidän hyvinvoinnin palvelualueen puolelta ensin. Me koottiin sen koko palvelualue yhteen. Siellä se oli meidän strategiayksikön vetonen. Me projektitoimistosta oltiin siellä mukana, mutta siellä oli meidän hyvinvoinnin palvelualueen edustus. Ja me lähdettiin pohtimaan ihan näitä niin kuin tarkentavia tavoitteita ja toimenpiteitä, että millä me päästään esimerkiksi tuohon, että meidän asiakaskokemus kaupungin palveluissa on parantunut. No, aivan konkreettinen on, että otetaan käyttöön kaupungintasoinen asiakkuudenhallinnan toimintamalli. Ja lähdetään sen jälkeen vasta miettimään, mitkä ne tavat on, millä me sitä sitten lähdetään toteuttamaan. Eli aikaisemmin me oltiin lähdetty pääpää edellä kyseleen. Digikehittäminen, ICT, innovatiiviset hankinnat, onko jotain osaamisen kehittämistä, kun niin kuin lähdetäänkin täältä toisesta suunnasta. Ja me todettiin, että kun me lähdetään tätä tekemään tällä tavalla, niin meillä syntyykin se meidän palvelu- ja vuosisuunnitelma. Ja ihan vastaavasti, tämä esimerkki on nyt konsernihallinnon palvelu- ja vuosisuunnitelmassa, mutta ihan vastaavalla tavalla hyvinvoinnin alueen palvelu- ja vuosisuunnitelma, kaupunkiympäristön ja niin edelleen. Eli me lähdetään niin kuin vähän toiselta puolelta tarkentamaan ja tuodaan tällaisen kehittäminen niin kuin tiiviimmin tähän meidän kokonaisuuteen mukaan. Ja työpajoja on pidetty erinäinen määrä ja tässä on luonnos meidän alustavista ehdotuksista meidän konsernihallinnon palvelu- ja vuosisuunnitelman toimenpidekokonaisuudesta, jotka niitä meidän strategian tavoitteita sitten toteutuu. Ja nämä on meillä nyt keskustelussa tuolla meidän salkkujohtoryhmissä. Ja nämä on siis nämä isot pallot, joita on kutsuttu muun muassa lumipalloiksi meillä. Niin nämä on kertynyt niistä meidän työpajoista. Ne on kertynyt sieltä palvelualueilta. Ja kun ne tarpeeksi usein toistuu siellä tietyillä palvelualueilla, niin tokihan meidän pitää nostaa ne silloin meidän kaupunkitasoiseen niin kuin näkökulmaan. Ja näitä me ollaan nyt tässä jumppailtu sitten. Ja torstaina olen menossa taas salkkujohtoryhmään näitä keskusteluttamaan lisää. Ajatuksena on nyt sitten, että täällä on yhden toimenpidekokonaisuuden näitä pieniä palloja, eli näitä toimenpiteitä lähdetään sitten avaamaan. Eli nämä isot pallot ovat siis meidän valtuustokauden mittaisia toimenpidekokonaisuuksia, ja niistä katsotaan nyt sitä vuosisuunnitelmatasoa, että mitä lähdetään tekemään ensin. Tämä on meillä ihan uusi tapa kaupungilla lähestyä meidän palvelujen vuosisuunnitelman tekemistä. Se on ollut yleensä perinteinen Word-tiedosto, joka on tehty. Ja me mielenkiinnolla nyt tässä lähdetään myös miettimään sitä, että tämä antaa ihan uusia mahdollisuuksia meidän raportointiin ja muuhun. Ja niin antaa ihan erilaisia näkemyksiä, mutta tämä on niin kuin tämmöinen. Itse asiassa tämä tapa on se, millä meidän strategiayksikkö on ajatellut, että meidän palvelujen vuosisuunnitelmaa tullaan esittelemään. Et aika tämmöisellä, joka sitten tietenkin pienempiin toimenpiteisiin, että mitä näiden alla tehdään sitten esimerkiksi vuonna 2019. Ja nehän on niitä asioita sitten, mitä meidän salkkujohtoryhmiä esimerkiksi pitäisi pystyä priorisoimaan, mitä kaikkea me pystytään tekemään. Ja meidän pitäisi pystyä peilaamaan niitä meidän tarpeita, jotka on yksiköistä noussut, niin tähän. Eli istuuko ne näihin
jos nämä ovat nyt ne meidän tärkeimmät asiat, mihin meidän pitää keskittyä seuraavan 4 vuoden aikana. No, mitäs me nyt sitten ollaan tähän mennessä opittu? Kaupunkiorganisaatio on valtava, joten projektikulttuurin kypsyydessä on ihan valtavia eroja meidän organisaatio eri osissa. Ja se kulttuurin kehittäminen vaatii aikaa, se kohtaa muutosvastarintaa. Me projektitoimistossa ollaan monesti jo 10 askelta edessä, kun me todetaan edellä, kun me todetaan, että ei perusasiat kuntoon. Malttia siihen, että me ei ole nähdään niin kuin paljon kaikkea hienoa ja uutta, mutta sitten se niin kuin kypsyystaso siellä organisaatiossa aiheuttaa kyllä siihen haasteita. No sitten tuo kehittämisen kytkeminen osaksi tuota meidän strategista johtamisjärjestelmää on haastavaa. Eli se edellyttää meiltä sitä todella määrätietoista prosessien kehittämistä ja palveluilla ja ryhmien laajaa osallistamista, että meillä on se ymmärrys kaikilla ja me tehdään sitä yhteistä asiaa ja varsinkin tuonne meidän palvelualueiden suuntaan se, että konsernihallinto ei tule jo määrää, että mitä te teette, vaan että annetaan heille niitä välineitä, että kuinka he sitä omaa toimintaansa kehittää ja olla fasilitaattorina ja apuna. No sitten erityisesti noiden kehittämisideoiden systemaattinen kokoaminen ja se sovittaminen niihin strategisiin tavoitteisiin vaatii myös sitä kehittämistä ja opettelua ihan meiltä jokaiselta. Ja sitten tämä kokeilukulttuurin nousu. Eli meidän on löydettävä sitä tasapainoa sen ketterän kehittämisen ja sen systemaattisen salkuhallinnan välillä. Ja kyllä meidän kipupisteeksi on nyt noussut, kun noita kokeiluita on tuonne salkuun viety. Esimerkiksi se, että miten ne näyttäytyy siellä järkevästi. Me ollaan ehditty tämän 1,5 vuoden aikaan kokeilemaan jo 3 eri tavalla. Me vietiin ensin meidän yksittäiset kokeilut projektitasolla salkkuun. Todettiin, että ei, meillä on kohta ihan järjetön liuta siellä niitä, että eihän sitä hallitte niin kukaan. Sitten me tehtiin yksi projekti ja me hyödynnettiin sen projektin tehtävät ja tarkistuspisteet lomaketta. Tehdään sinne ne kokeilut. Todettiin, että juu, ei tämä toinen, että eihän saada raportoitua niitä riittävällä tasolla siellä. No nyt meillä tuli osaprojektimahdollisuus tämän vuoden alusta, niin nyt me ollaan tehty sitten niin, että sillä digiprojektipäälliköllä, kun on se projektikokonaisuus, se viedään projektina ja sen alla on osaprojekteina ne kokeilut. Mutta mitä on järkevää kokeiluosalta täyttää salkussa? Meillä on siellä projektin tietomalli, joka on aika laaja. Ja digiprojektipäälliköt ihan ymmärrettävästi kipuille, että mitä heidän nyt täytyy, mikä on se oleellinen, mitä heidän pitää täällä täyttää, eikä sen miettiminen. Ja mitä ja miten raportoidaan, esimerkiksi millä syklillä raportoidaan kokeilut. Kokeilut saattaa kestää 1 tai 2 kuukautta. Niin ei oikein riitä ehkä, että niitä raportoidaan kerran kuukaudessa, niin kuin meidän projekteja raportoidaan. Niin myös tämän miettiminen. Ja mitä raportoidaan? Meillä on nyt siellä projektien liikennevalot. Onko ne kokeiluille yhtä validit, vai pitäisikö miettiä, että täytyykö niitä muuttaa jollain tavalla. Ja sitten se digiohjelmassa noussut tuottavuusnäkökulman vahvempi esiintulo, niin se on myös se, mitä meidän pitää miettiä ja minkä kanssa me tässä niin kuin painitaan. No vähän sitten, mitä me ollaan seuraavaksi tekemässä tähän kaikkeen liittyen. Me ollaan ottamassa käyttöön idea. Tarvesalkkua, eli että me saataisiin niitä meidän kehittämistarpeita koottua yhteen paikkaan. Ja täällä on ajatus, että me tehtäisiin priorisointia ja valintaa. Eli meillä on mietinnässä justiinsa nyt roolituksia tämän osalta, tämän alkupään osalta. Siis projektithan toimii ja kukkuu ja muu, mutta tämä alkuosa, kun tulee ne ideat ja tarpeet, kuka niitä käy läpi, korostaa ja katsoo, että hei, täällä on nämä tarpeet, on niin kuin sama asia, näistä voisi tulla yksi iso projekti ja niin edelleen, niin tähän me mietitään roolituksia. Ja täällä myös päätettäisiin sitä toteuttamisen tapaa, eli katsottaisiin, että okei, tämä on projekti, tämä on kokeilu ja tämä on ehkä toimenpide. Tämä onkin sellainen, että tämä on jotain muuta, joka ei ehkä näy meidän salkussa millään tavalla. Mutta jotta tämä kaikki toimii, niin me vaan tarvitsemme uusia tietomalleja meidän salkkuun, eli
Meillä on siellä tosiaan tällä hetkellä vain projektien tietomalli, eli meillä on tarve ohjelmien omalle tietomallille, kokeilujen tietomallille ja toimenpiteiden tietomallille, jotta me saadaan tämä meidän hyrrä pyörimään edes jollain tavalla. Ja jottei tässä vielä kaikki, meidän kaikki on varmaan kuullut, että Tampereen kaupungilla on talouden tasapainottamisohjelma ja sen myötä sitten nyt tämän vuoden elokuussa meidän kaupunginhallitus asetti meille säästötavoitteen 10 miljoonaa euroa ja 15 henkilötyövuotta liittyen kaupungin työtapojen uudistaminen digitalisaatiota hyödyntämään. Tämä koskee sekä digiohjelmaa että tämä koskee yleisesti meidän projekteja ja kehittämistä. Eli nyt meidän täytyy löytää sieltä meidän massasta niitä poikkileikkaavia asioita, joilla me voidaan vastata tähän kaupunginhallituksen asettamaan säästötavoitteeseen. Mistä me saadaan nopeasti hyötyjä ja tuottavuutta. Ja kokeilemalla me voidaan löytää niitä ratkaisuja. Sitten meillä on pilotointia ja muutosprojekteja, joiden avulla saadaan se ratkaisu käyttöön. Palvelu- ja kehittämiskohteen omistajan tehtävänä on varmistaa se muutosjohtaminen. Sehän tässä se isoin ja haastavin asia on, että opitaan tekemään asioita sitten toisella tavalla. Ollaan puhuttu meidän tietohallintojohtajan kanssa, jonka alaisuudessa siis tämä digiohjelma on, niin siitä, että meidän pitäisi saada tällaista tuottavuuspotentiaalinäkökulmaa ja todennäköisyysmittareita salkkuun, jotta tätä kokonaisuutta voidaan seurata. Me ollaan tähän mennessä kaupunginhallitukselle tehty kerran vuodessa meidän projektitoiminnan arviointi. Niin nyt he haluaa melkein kuukausitasolla tätä kokonaisuutta lähteä seuraamaan. Ja meidän pitää. Mutta se on niin kuin hienoa, että meidän tietohallintojohtaja sanoi heti, että hän haluaa hyödyntää meidän salkkua. Tässä ei mitään uutta kilkettä, mutta meidän pitää nyt varmistaa, että meillä on sieltä kaikki emmeet ja välineet, että me pystytään tähän vastaan. No sitten tuohon meidän kehittämisen kokonaisprosessiin ja niihin lumipalloihin, mitä mä teille äsken näytin, niin me lähdetään myös kokeilemaan sitä, että me tuotaisiin meidän konsernihallinnon palvelu- ja vuosisuunnitelman toimenpidekokonaisuudet salkkuun ohjelmatasolla. Eli me lähdettäisiin seuraamaan tuota meidän palvelujen vuosisuunnitelmaa meidän salkussa, eli meidän toimintaa ja meidän taloutta siltä osin, kun on mahdollista. Ja siinä kokonaisuuden seuranta ja raportointi helpottuisi huomattavasti. Meidän johtoryhmien rooli selkeytyisi, ne tietäisi, mitä ne seuraa, mitkä on oleellisia asioita. Se meidän kehittäminen olisi todella vahvasti kytkeytynyt tähän meidän koko kaupungin toimintaan. Ja se meidän strateginen johtaminen ja päivittäinen tekeminen kytkeytyisi paremmin yhteen ja se meidän näkyvyys siitä tekemisestä lisääntyisi. Ja tosiaan kun kokeiluista puhutaan, niin me tätäkin nyt oltaisiin lähdössä melko kepeästi kokeilemaan jo ensi vuoden puolella ja hakemaan niitä kokemuksia ja näkemyksiä. Kiitos. Ja aivan mielettömiä isoja keskusteluja teillä käynnissä. Ehditään ottaa yleisöltä pari kysymystä. Onko muita samojen äärellä olevia kuntia tai kaupunkeja paikalla? Tai isoja organisaatioita muuten? Haasteet kuulosti minusta varsin samantyyppisiä. Kyllä. Ole hyvä. Joo, mitä se, että projektiyrityksessä olen avustellut kuntia lähdössä hallinnassa ja Turussa keskustettiin, että paljon tausta niin kuin priorisointikriteerien kehittämistä ja tämä priorisointikysymys nousi esille, niin miten te olette näitä asioita? Tämä on sama asia, millä me kamppaillaan, minkä kanssa me niin painiskellaan, että me osaltaan nyt toivottaisiin, että tämä meidän palvelujen vuosisuunnitelmat ja ne toimenpidekokonaisuudet ja se, että me tehdään sitä tekemistä niiden alla, auttaisi myös siihen priorisointiin. Mutta se priorisointi on aina yhtä vaikeaa. Siis jos me mennään avoimen Nikun kanssa tarpeita meidän salkkujohtoryhmiin, niin he antaa ne meille takaisin ja toivoo, että tehkää jotain ennakkopriorisointia heille, jotta he voi sitten niistä. Ja meillä on meidän salkussa kyllä se projektin vaikuttavuustyökalu, mutta sitä ei hyödynnetä tarpeeksi.
eikä sillä mun mielestä saada tarpeeksi selkeitä eroja tällä hetkellä siihen priorisointiin. Mutta tämä on yksi iso kysymys ja se on aina vaikeaa, että jos siihen löytyisi joku hyvä keino, niin ottaisimme kiitollisena vastaan. Ai semmoinen best practice. Best practice, juurikin niin. Tämä on Frenkki tuossa. Kyllä, kyllä. Joku juttu, joka joskus jossain toimii. Niin. Mulla oli yksi kysymys itse asiassa projektipäälliköiden tukeen. He on sieltä toimialoilta nyt nimettynä ja nostettuna ja he tekee töitä päivän viikossa ohjelmajohtajan alaisuudesta. Joo, ne itse asiassa siis ne tulee niin kuin, että ne tekee yhdessä ja katsoo ohjelman ajankohtaisia asioita, jos on jotain kysyttävää ja muuta. Et niillä on oikeastaan niin kuin tämmöinen päivän kestävä työpajatyyppinen tapaaminen ja muuten ne on aika pitkälti siellä palvelualueella toimivat. Tästä mä olisin niin kuin kysynyt, että onko heillä siellä ohjausryhmä tai jotenkin sellaista palvelualueen omaa tukitoimintaa, koska se ainakin kuulosti sitä, että... Joo. On ja tämä on tietyllä tavalla haaste nyt. Me tosiaan kun meillä on se ohjelmanjohtamisen ohje ja sitten yhtäkkiä meillä 2017 herättiin, että hei, että meillä lähdetään viemään meidän kehitysohjelmia salkkuun. Meillä määriteltiin, että meillä on 7 kehitysohjelmaa kaupungilla ja niitä lähdettiin viemään salkkuun. Oltiin toki projektitoimistossa ihan hirvittävän innoissaan, että jes. Mutta nyt me päivitetään meidän ohjelmanjohtamisen ohjetta ja me sparrataan meidän ohjelmia ohjelmasuunnittelussa nyt ensi vuoden osalta ja muuta. Että esimerkiksi digiohjelmassa, kun siellä on todella paljon nyt näitä digiprojektipäälliköitä ja projekteja, niin niillä on jokaisella oma ohjausryhmänsä. Niin se aiheuttaa myös, kuka linjaa ja mitä linjaa, mikä on ohjelmapäällikön rooli, mikä on ohjausryhmän, niin kuin ohjelman ohjausryhmän rooli. Niin tämä on vähän sellaista, jota meillä nyt niin kuin joudutaan pohtimaan. Että tätä johtamisjärjestelmää niin kuin ohjelmissa. Siinä riittääkin. Onko jollekin tähän asiaan hyviä vinkkejä tai best practice? Ne ovat sieltä takareunassa. Oikeastaan Turun puolustusvoimat. Olisin kysynyt tuosta päätöksenteosta liittyen tähän äskeiseen kommenttiin, että tehdäänkö teillä ne esimerkiksi rahankäytön ja priorisoinnin ja muut päätökset, niin tavallaan niin viranomaispäätöksenä siellä linjaorganisaatiossa, vai onko se delegoitu niille kehittämisohjelmille sillä tavalla niin kuin aikuisten oikeasti, että he saa tehdä sen päätöksen sen sijaan, että he esittelevät sen päätöksen? No, tämän digiohjelman osalta, niin digiohjelman viranhaltija päätöksen tekee meidän tietohallintojohtaja ja ohjelman ohjausryhmä on meidän tietohallinnon ohjausryhmä, jossa meillä on myös palvelualueiden edustus. Eli tietyllä tavalla se toimii aika notkeasti siinä, että et sieltä tulee sitten, mutta meillä jaetaan, meillä on siis kaupungilla, meillä on keskitetty ICT-kehittämismääräraha, joka pitää sisällään myös tämän digikehittämisen. Ja se jaetaan aina kerran vuodessa, aina seuraavalle vuodelle niin, että se jaetaan palvelualueille ja siitä niin kuin aina merkataan jo osa, mikä on sit sitä digikehittämistä. Ja sen jälkeen se digiohjelma käyttää sitä rahaa siellä digiohjelman sisällä, eli siihen ei esimerkiksi meidän salkkujohtoryhmät eivät ota kantaa siihen. Mutta mä en nyt ihan tarkkaan osaa sanoa, että miten näette meidän muiden kehitysohjelmien kanssa menee. Tämä keskustelu voi jatkoa vielä kahvilla. Nyt pieni kahvitauko ja palataan 16.20.